No niin, Jakvist täällä taas ja tällä kertaa olisi testissä teho. Nyt tää on muuttunut, että nyt annan väristä, tai siis tölkin designista 5 pistettä, hajusta 5 pistettä, väristä 5 pistettä ja mausta 5 pistettä. Ja mukana täällä olisi tällainen amatöörinörtti Jonne, poika 5. Pietari! Hän on helari-nörtti Jonne, lapsellinen pikkupaska. Ja avataan. Tölkin designista siis viitonen. Ennen tää oli ruma, mut nyt tää on hienon tarkoittaa. Mä antaisin 4. Sun... Oho, siellä lensi vähän. Sä et anna pisteet Jonne poika 50. Mä kerron Haju. mikä on mun idea. Ja sitä paitsi mä oon Pietari. Ja niin. Nyt turpa kiinni Jonne poika nörtti 50. Hyi saa. Se haisee ihan sairaan paljon. No 3 hajusta. Nyt keskari siitä pois. Ja sitten vaan testataan. No hyi saa. Mikä väri. Jakvist on reilu. No. Kato nyt toi tollanen helari. Kato, mä ostin tää ihan omilla rahalla. No hyi saa. Niin, väristä 1. Koska turpa kiinni. Tää on ihan kuin jotain kusta. Ja Taulu. maku. Mennään. Hyi saa. Hyi saa. Hyi. Mä annan 4/5. 0/5. Jotain sokeri siosta pelkkä vittu. Sokeri se siis pisteet olivat 10 pistettä eli puolet. Ja testattavana oli Mä en siis tiedä kuinka paljon mulla on. teho ja sä pidät sen turpas kiinni, nörtti poika 50. Mä Teho, oon Pietari. turpa kiinni. Teho ja siis 10 pistettä. Kiitos. Ja ne on moro.